No niin, puhutaanpas. Terve taas tästä IFK:n pelaamisesta nyt vähän sen, siis jääkiekkojoukkueesta. Mä oon nyt käynyt kattoos paikan päällä 3 matsia 7. IFK hävisi niistä 3 jokaisen Tapparalle varsinaisella peliajalla. Siinä koettiin sulaminen ja Tappara nousi voittoon. Ilvestä vastaan johdettiin, siinä koettiin sulaaminen ja Ilves nousi rankkareilla voittoon. Pelikanssia vastaan, no siinä oltiin 1-1 tasapelissä pitkään ja mentiinkin sitten rankkareille, jonka Pelikans voitti. Nämä on ne pelit, mitä mä oon käynyt kattoos. Luonnotonta, mielikuvituksetonta, surkeeta ylivoimaa. Tehtyjä maaleja on 20, Tapparalla 30. Todella iso ero tehdyissä maaleissa, todella iso ero ylivoimapelissä. Ja tässä on pisteerokin Tapparaan nyt, no pitäisikö sanoa vain 5 pistettä. Ehkä voidaan sanoa vain 5 pistettä, mutta joka tapauksessa kurssin on käännyttävä hyvin nopeasti. Mä en tästä touhusta tykkää, eikä kukaan IFK-fani tykkää, että tuolla äänestystuloksessa nyt oli, mitä nyt laitoin, se nyt on kyllä vielä kesken, tai siinä on aika vähän tullut ääniä, mutta siellä on suurin osa sitä mieltä, että Peltoselle ei pidä antaa vielä potkuja. Mä oon sitä mieltä, että jos se ei voittoa tuu tällä viikolla Sport ja Ässät, jos ei niistä tuu 3 pistettä kummastakin, no okei, sanotaan, että jos ei niistä tuu vähintään voittoja kummastakin, niin ulos! Ja mä en pistäisi pahakseni, vaikka laitettaisiin nyt jo ulos, Peltonen, ulos, ulos, ulos. Saatana, 2 kautta ollut siellä, ei tää voi jatkuu tähän tyyliin. Ei tää vaan voi jatkuu tällä tavalla, että Peltonen sählää siellä. Nyt on pelattu kuitenkin 7 matsia. Pisteitä ei ole häävisti, niitä on, mutta peli näyttää kamalalta. Siinä ei ole niin kuin minkäännäköistä mielikuvitusta. Meillä on liigan kallein huippurosteri ja se ei saa aikaiseksi juuri mitään. HPK:ta vastaan, no okei, kävihän mä muuten HPK-pelinkin kattoos, mä unohdin. 4. peli, se voitettiin 2-1. Hikisesti, viimeisessä erässä Lindbomin puolustajan tekemällä maalilla. Se on muuten yksi huomio, puolustajat tekee meidän maalit pääosin. Joten voi jumalauta, menee hermot oikeesti siis. Ei jumalauta, ei vittu. HPK voitettiin hikisesti 2-1, Tappara pisti niitä päihin 6-1. Ja siis meillä on vaikeuksia jokaista joukkuetta vastaan. Ei yhtään ainutta sellaista kunnon niin kuin voittoa. KK voitettiin 3-0, mutta sekin oli ehkä vähän niin sitten KK huonoutta, että siinäkään ei, siis ei yhtäkään sellaista hyvää matsia kokonaisuutena ei ole vielä pelattu, että olisi koko 60 minuuttia ollut hyvää pelaamista. Semmoisia jotain semmoisia hyviä hetkiä, mutta kyllähän niitä nyt kaikille tulee. Se kokonaisuutena pelaaminen näyttää paskalta ja tässä ei nyt Peltosin 3. kaudella ei vaan voida hyväksyä sellaista juttua, että joo, pelataan taas siellä jouluun asti kevyesti, ollaan 10 huonommalla puolella ja joo, sitten otetaan ihan hyvä voittoputki ja noustaan 6. sarjassa. Ei, ei riitä. IFK pitää olla 3 sakissa runkosarjassa, 3 sakissa. Minun mielestä pitää voittaa se. Pitää saada sieltä kotiedut ja niin sanotusti yrittää päästä välieriin vähän helpomman kautta. Kun pelaamalla jotain Rauman Lukkoa vastaan siellä, jolla on kotietu heti. Mutta ei niinku siis 3. kaudella ei vaan voida antaa Peltoselle enää niinku liikaa saumoja. Että ei se voi jatkua niin, että tässä mennään jouluun asti siihen tyylillä, että ollaan jossain sijoilla 7-10. Se ei ole hyväksyttävää tällä rosterilla. Jos me pelataan niistä sijoista, niin se on sitten ihan sama, vaikka siellä olisi joku päätön kana valmentamassa tai vaikka toi Petteri Sihvonen. Petteri Sihvonenkin voidaan ottaa valmentamaan tai asiantuntijoiden asiantuntija, jos kerran
jos ei sillä kerran ole mitään väliä, että mikä se lopputulos siellä kentällä on. 3 pisteen voittoja, missä ne on? Me on 1 voitettu. Anteeksi, 2. HPK:ltakin saatiin se 3 pistettä. Sekin meinattiin kusta se peli. Siis maalin teko ihan semmoista naurettavaa. Ei niin siinä niin kuin mitään. Ainoa hyvä puoli on se, että nyt kun Hovinen pelasi ekan peli, niin Hovinen näyttää todella hyvältä maalivahdilta. Voi olla, että se vielä vie Taposelta sen ykkösmaalivahdin paikankin, kuka ties. Se on niin kuin ainoa positiivinen, että maalivahtipeli näyttää paremmalta kuin viime kaudella, mutta toi hyökkäysstrategia, ei näin. Oikeasti mä oon ihan 50-50 siinä. Mä oon sitä mieltä, että Peltonen saisi lähteä jo menemään. Jos ei tällä viikolla tuu voittoja, niin sitten ulos. Mä en enää tue Peltosta sen jälkeen. Se on nyt ihan siinä rajoilla jo. Mulla meni niin tunteisiin toi ensinnäkin Ilves-tappio ja sitten vielä kotona toi esitys Pelikanssia vastaan. Ehkä yksi huonoimpia pelejä, mitä mä oon pelannut tai nähnyt pelattavan sen Pelikanss-pelin. Pitkään aikaa. Ei ne mukka häävejä ollut, mutta siis toi, miten kotona pelattiin Pelsuja vastaan, niin hyi helvetti, mitä touhua. Ei. Oho, joo. Tästä tuli nyt tämmönen Angry Rant-video osittain. Pisteet otettava kotiin Sportilta ja Ässiltä. Jos ei näin käy, niin Peltonen painu vittuun. Painu helvettiin. Sua täällä jakseta katella. Saa mitään aikaiseksi siellä. Siellä se painaa hienoa jälkeä tämä Tapparan ruotsalainen päävalmentaja sarjan kärjessä. Ja hän vasta aloitti siellä. Meillä on tämmöistä leikkimistä tässä näin. Siis kaikkihan tälle nyt nauraa tälle touhulle. Ja jos ei se nyt muutu viikon 2 sisään, niin sitten nauraa vielä enemmän. Tässä ei tiedä enää itsekään, itkisikö vai nauraisiko. Että sellaista. Oikeasti pihalle, jos ei ala tulosta tulemaan, niin hyvin nopeasti. Tämä on mun mielipide tähän asiaan. Pistä sinne kommentteihin, mitä mieltä oot. Mutta mä oon sitä mieltä, että ulos vaan koko jätkä. Ei siitä ole mihinkään, että niin, 50-50. Jos kerää ne voitot, niin saa jatkaa. Mutta muuten ei. Tämä viikko olkoon se mun osalta ainakin se ratkaiseva, että mä sen jälkeen enää anna mitään tukea Peltoselle. Ennen saatoin antaa vielä viime kausina. Viime vuonna oli paskarosteri. Tänä vuonna on helvetin kova, liikan kovin paperilla. Ja 3. kautta mennään. Peltonen on saanut siinä nyt työharjoitella aikansa, että nyt on tulosten aika. Ja jos ei niitä nyt jumalauta tuu, niin mä en ainakaan jaksa sitä tukea. Te saatte tukea, jos siltä tuntuu, mutta minä en tue. Hommatkaa siihen vaikka sitten, kun siellä on ainakin Jouko Myrrä, ehdoton ykkösvaihtoehto, sanoisin. Siellä on Jouko Myrrä vapaana, siellä on Karri Kivi vapaana. Siellä on todennäköisesti Pekka Virtakin olisi vapaana. No ehkä mä en sitä välttämättä mieluiten ottaisi, mutta kyllä sekin tämän Ville Peltosen touhun voittaa. Että siinä on nyt 3 selvästi parempaa coachia, ainakin 2 sellaista niin kuin ylivoimaisesti parempaa coachia tuohon hommaan. Että no tietysti se on eri asia, haluaako he tulla tähän seuraan, kun täällä valmentaja toisensa jälkeen tuntuu floppaavan, niin se on tietysti sitten tälläin. Tai sitten hankitaan talonmies ja Pikkarainen takas. Pikkarainen saa ihan hyvääkin jälkeä aikaiseksi siinä. Sekin on 1 vaihtoehto. Talonmies Pikkarainen. No niin, selvä. Tää oli tämmönen video tässä näin. Tykkää videosta. Tilaa kanava, jos haluat kuunnella näitä kivoja juttuja ja katsella pelipäivävlogeja ja keskustellaan vaikka kommenteissa taas. Ja I'm out!